No niin, nyt täällä X-Kebabin ja X taas. Ja nyt ollaan esittelyvideon parissa. Tää on Ender Space. IP näkyy tuolla kuvauksessa. Tässä nyt sääntöjä näytän. Ihan tämmönen perusserveri. Ei vielä täysin valmis. Tästä alkaa parkour. Ja tänne tulee climaukset vähän myöhemmin. Mutta jos rakennatte tähän spamni-alueelle tai griefaatte, niin teille tulee bänniä. Eli menkää kauas spamnista, tai ainakin vähän kauemmas kuin tähän. Okei, no ei tässä muuta. Joten se ois moro. Moro! Kaikki sanoo moikka YouTubelle.